näin matalalla. Vasemmalta saapuu dirty roll from the left. And then, ladies and gentlemen, after this dirty roll, the box penetration solo from the left-hand side formation. Ja siellä he lentävät kohti. Going straight through 1,000 kilometers per hour, the Baltic Beast Photo Final. Näytöksen johto myös kovasti kuulutti teille, pyysi kertomaan, että muistakaa, että kaikki täällä pysyvät auki vielä, että ei ole mitään kieltä pois. Hän näki, että siellä ihmiset ovat jo lähdössä, joten ei kannata vielä lähteä, kaikki jatkuu edelleen. Tällä hetkellä nyt valmistaudumme tekemään tail slidin oikealta, niin tulee pyrstöluisu oikealta puolta hetken kuluttua. Ja sitten vielä back control for the solar pilot. Please stop. Airplane will fall tail first, then it's back and then from 0 speed. Right on the B-formation kyllä. Hyvä yleisö, kiittäkää kapteeni yläpuolella olevaan koneeseen, kun lentää suoraan ylöspäin. Hetken kuluttua nopeus näkyy täysin. Mikä se ei koneelle näy? Ja nyt on täysin käydessä, kukaan pyrstöitä alaspäin. Sitten ottaa hetken kuluttua nokan alas. Näin. Ja liittyy tuolla muodostelma alapuolella. Ja nyt hyvä yleisö, tulee viimeinen hajoitus muodostelmassa. The now Baltic Beast jet team is climbing the concluding ground.